2000 metriä Velikset Valsteinen lähtö, pois numero 6 Combat Boko. Lop elva, toto, fyra spelet, se siis taavdeling, dagos duo, andras, trukke numero 6. Lähtöauto liikkeellä, starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Love Song kärkeen serinalle 3 Blendiour, 4 Rise Above, 3 Kaarteisen hyvin pääsee takarivistä läpi 10 Hopeless Sky. Se on nyt toisella radalla, kun 3 Blendiour on hakenut kärkipaikan ja 4 Rise Above jää taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi. 2 Love Song johtavan taakse, 1 Rocket Richard on 3 sisällä, 3 ulkona 9 Agnes, 4 ulkona 7 Laurilla Stenetorin, sisäpuolella on 12 Viking Wonder, joka siis neljäntenä sisärataa pitkin, sitten rinnakkain 5 Fine by Me, 11 Ganador, takasuoraan mennään ja avauspuoli 2 kellotetaan 13.0. Porukan päättää toista rataa pitkin 8 Don Corleone. Vauhti on selkeästi rauhoittunut, nelossuosikki 3 Blendiour vetää porukkaa, suosikki 2 Love Song on johtavana takana. Nyt kiertää kakkosuosikki 9 Agnes johtavan rinnalle. 4 Rise Above saa näin ollen paikan toisesta parista ulkoa, 10 Hopeless Sky 3 ulkona, ollaan kartumassa etusuoralle. 3 Blendiour jatkaa kärkipaikalla ja etusuoraa tullaan 2 Love Song sen takana, 9 Agnes johtavan rinnalla ja suosikki kaksikolle 1000 metrin väliajaksi saadaan 15.5. 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle, 4 Rise Above toisessa ulkona, 3 ulkona 10 Hopeless Sky, 4 ulkona 7 Laurila Stenetor ja toista rataa viimeisenä 11 Ganador, 8 Don Corleone. Tallikartesta runrasajat 800 metriä matkaa maaliin, 2 Love Song seuraa siis johtava, 1 Rocket Richard 3 sisällä, 4 sisällä 12 Viking Wonder, 5 sisällä 5 Fine by Me. Viimeistä kertaa takasuoralle ja vauhti kiihtyy, 3 Blendiour jatkaa kärkipaikalla, 9 Agnes on sen rinnalla puolittain, 2 Love Song seuraa johtavaa, 4 Rise Above jatkaa toisessa ulkona ja kolmas puolikas kärjelee aikaan 14.0. Kirit on aloitettu, lähdetään viimeiselle 500 metrille, 3 etenee vahvasti 7 Laurilla Stenetor, kärjessäkin vauhtia kiristetään, 3 Blendiour jatkaa kärjessä, 2 Love Song on sen takana pussissa. 9 Agnes kestää hyvin toisella radalla. On 3,5 metriä matkaa maaliin ja 3 Blendiour johtaa. 2 Love Song on sen tuntumassa sisäradalla. 9 Agnes tsemppaa toista rataa pitkin. 3 kirii 7 Laurila Stenetor. Kaarrutaan loppusuoralle ja 3 Blendiour johtaa edelleen. Sitkeä juoksua ja tekee numero 9 Agnes ja heittää haastetta, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Kärjessä siis 3 Blendiour. 9 Agnes tulee rinnalle, mutta 3 Blendiour vie maaliin saakka. 5 Fine by Mikiri. Kolmanneksi ykkönen on 3 Blendiour. Viimeiset 500 metriä 13.0. Lähtö 12 esittäytyy lähdön 11 voittajaseremonioiden jälkeen noin 6 minuutin kuluttua. Lähdön 11 voittaja on numero 3 Blendiour.
Lähdön 11 voittaja numerolla 3 kilpailut Blendior saa ylleensä veljekset Wallsteinin lahjoittaman loimen. 5-vuotiaan Ruunan uran 9. voitto tulee ajalla 14.6. Hevosen ovat kasvattaneet Sini Holm ja Eeva Koski, omistaa talli Blendior Forssasta. Eeva-Maria Koski valmentaa, Jonny Länsimäki ohjasti. Oikein paljon onnea. Ja voittaja onnittelemassa seremoniakehässä Vermon hallituksen jäsen Jarkko Lehtinen. Ja lähdön 11 tulojärjestys on 3, 9, 5, Blendior, Agnes ja Fine by Me, 3, New Femme, Ordingsfeldi Mall, Lop Elva. Eeva-Maria Koski, hevosen valmentaja, Jonny Länsimäki ohjastaja, talli Blendior omistaa. Forssa lukee paikkakunnan kohdalla, mutta eikö tässä ole väkeä vähän niin kuin ympäri Etelä-Suomen omistajaporukassa? Joo, kyllä väkeä on Kouvolasta ja Helsingistä ja Lahdesta. Paukkastarttaja oli tuossa 3 kappaletta. Mitäs Riihimäen jälkeen tuumit? No, pienellä jännityksellä tultiin tännekin, että vaikka viimeksi ravia menikin, mutta... Tehtikö jotain varustemuutoksia vai miten se ravi on nyt löytynyt? Pikkasen hoidettiin lihaksistoa. Jänispatin jälkeen pikkasen kärsi siinä. Niin... Mitä mieltä treenari tämän päivän esityksestä? No, hymyilyttää ja itkettää samaan aikaan. Oliko parasta mahdollista Blendioria vai vieläkö sillä on rahkeita parempaa? Kyllä, sillä varmasti on vielä mahdollista parantaa. Millainen luotto tähän on tulevaisuutta ajatellen? No ihan hyvä luotto. Harmittaa vähän, kun ei sitä ole maksettu mihinkään varsana, että täytyy ajaa näitä tavan kisoja. Onhan näissäkin rahaa tarjolla. Nyt on 1 500 000, sen ajoi Jonny. Keulasta koko matka, aika selvä piirteistä. No joo, sieltä on helpoin ajaa. Otit tähän tuntumaan siellä riksussa, millainen maku jäi? No joo, että riksus majoista toisen kerran ja silloin tuli laukka lähteen, mutta muuten ei ollut mitään ongelmaa. Annotko jotain vinkkiä sen Riihimäen startin jälkeen hevosesta, mitä pitäisi kenties varusteta muuttaa tai? No että silloin oli vähän ase hakkas kahveleihin kärryis, että nyt ei ollut mitään sitä ongelmaa. No niin, Jokimalla meni hienosti ja niin tänäänkin, mihin tyyliin voitti? No joo, että kyllä se aika helposti voitti, että vähän huolestutti, että se oli tosi laiska matkalla. Aika kovia hevosia kuitenkin jää taakse, Agnes ja kumppanit. Täytyy arvostaa aika korkealle tätä suoritusta. No joo, totta kai. Missäs Jonny jatkaa tämän Vermon jälkeen? Jonny jatkaa huomenna Kaustisella. Okei, anna joku tipsi sinne pelimiehille. No, kaikilla koitetaan voittaa. Ja voita myös. Ei muuta kuin lämpimät onnittelut tästä ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Eeva Koski, Jonny Länsimäki ja Blendior, veljekset Wallsteinin lähdön voittajat. Lähdön 12 esittelyn aikaa 2 minuuttia, defilering om 2 minuter, ja seuraavaksi lähdön 11 totopelitulokset, mikäli ovat vain valmistuneet. Lähdön 12 esittelyyn 1 minuutti, defilering om 1 minuutti.